Hei, minä olen Pikku Anna. Ja minä olen Setä Riukuli. Nyt katsotaan elokuvia. Joo, mitä elokuvia? Useimmat kertovat Pikku Kummituslapasesta. Minne sit? Sanoit kummitus. En minä uskalla katsoa kummituksia. Mutta se on vain lapanen. Tulen. Pikku Anna valitsee nyt Pikku Kummituslapanen tarinoista omat suosikkinsa Setä Riukuliinille ja sinulle. Koe jännittäviä seikkailuja Lapasen. Lapaniinan. Ei Lapaniina. Ei taikinaan saa laittaa ketsuppia. Prinssi Lurkin ja muiden linnan asukkaiden kanssa. Tapaamme myös kaksi uutta hahmoa, Pikku Annan ja Setä Riukuliinin. Ja näemme, mitä he keksivät. Tule nyt! Ei tämä ole yhtään pelottavaa. Ai siellä sinä olet. Älä pelkää, Setä Riukuliini elokuvassa Pikku Anna valitsee Pikku Kummituslapanen tarinoista suosikkinsa.